Sairaanhoitajaliitto on 2006 ruvennut kehittämään tätä verkkoportfoliota. Ja mä en ole silloin vielä täällä töissä ollut, ja tuossa vähän kollegaa haastattelin, että mistä se innostus lähti, että miksi liitto tämmöistä lähti viemään tämmöistä uudenlaista, hyvinkin innovatiivista ja tämmöistä vähän niin kuin edelläkävijä mallia rakentamaan sinne verkkoon. Ja se sysäys oli siinä, että me lähdettiin rakentamaan sitä erityispätevyysjärjestelmää. Eli oli semmoinen tilanne, että meillä Suomessa 90-luvun alussa päättyi nämä erikoissairaanhoitajatutkinnot. Ja meidän sairaanhoitajat kuitenkin monet, niillä oli hirveän paljon semmoista laajaa kliinistä osaamista. He oli käynyt paljon koulutuksia, he oli niin kuin tosi paljon semmoista osaamista, mitä ei välttämättä tunnistettu eikä tunnustettu millään tavalla. Ja siitä syntyi tämä ajatus, että Sairaanhoitajaliitto luo tämmöisen erityispätevyysjärjestelmän, joka nostaa nämä osaajat sieltä esille, kliinisen hoitotyön osaajat. Ja oli niin kuin ajatus, että sairaanhoitaja voi edetä uralla niin, että hän pysyy potilaan vierellä. Kun ehkä siinä tuli semmoinen paine, että meillä paljon, jos lähdettiin etenemään uralla, niin lähdettiin maisterikoulutukseen, mikä useimmiten vei sairaanhoitajan pois siitä kliinisestä potilastyöstä enemmän tuonne niin kuin hallinnollisiin tai kehittämiseen, tutkimiseen, sen tyyppisiin tehtäviin. Ja luotiin tämä erityispätevyysjärjestelmä. Me tarvittiin väline, millä nämä ihmiset osoittaa sen osaamisensa. Siinä piti osoittaa, että sulla on riittävästi työkokemusta, sulla on riittävästi tutkinnon jälkeistä koulutusta ja sitten tämmöistä tutkivaa ja kehittävää työotetta. Ja niin lähdettiin sitten kehittämään tätä verkkoportfoliota, jolla voitaisiin niin kuin siellä verkossa koota kaikki osaaminen yhteen ja sitten vielä osoittaa muille sen välineen kautta, että mitä kaikkea minä osaan ja millaista osaamista on kerryttänyt. Eli tässä on jo aika pitkä niin kuin kehitystyö ollut sitten. On. Että kyllä se silloin heti niin kuin ilmeisesti aika pian ruvettiin pilotoimaan sitten sitä, että siellä ensimmäiset on voinut sinne tietojaan käydä viemässä. Ja ensimmäiset erityispätevyydet meillä on myönnetty vuonna 2008, että sillä tavalla se kehitystyö eteni. Jotenkin toi tuntuu hirveän hyvältä työkalulta kaikin puolin, että se varmaan olisi sovellettavissa hyvin moneen ammattialaan. Tämä olisi sovellettavissa moneen ja mä tiedän, että on ollut ihmisiä, jotka on tähän tutustunut ja ollut hirveän kiinnostuneita siitä, että tämä sopisi myös heille hirveän hyvin. Täällä sote-alalla muille ammattilaisille, mutta varmaan miksei johonkin muuallekin. Että se on todella väline, minne sä voit tallentaa kaikki sun koulutukset, kaiken sun työkokemuksen, kaiken muunlaisen osaamisen. Onko sulla ollut jotain erityistehtäviä, ootko sä toiminut kouluttajana. Ja tavallaan jos ajatellaan, että meillä monillahan on jossain niin kuin pöytälaatikossa kansio, missä meillä on työtodistukset ja koulutodistukset ja mitä siellä onkaan. Ja ne voi olla vähän levällään ja hajallaan, eikä välttämättä ehkä kauhean kootusti, eikä löydy aina. Tai sitten tämä hirveä uhkakuva, että tulee tulipalo tai kahvikuppi kaatuu ja ne paperit tuhoutuu. Ja ne on ne originaalit ja ainoat. Niin nyt onkin sitten väline viedä sinne verkkoon kaikki tämä materiaali. Sinne skannataan kaikki todistukset ja liitetään sinne sitten sen osaamisen kohdalle, mihin tallennetaan se, että mulla on tämmöinen koulutus ja tällainen työkokemus. Ja sen lisäksi sinne voi sitten jo kuhunkin kohtaan vähän reflektoida sitä omaa oppimista, että miten tärkeä mulle tämä oli, tai kirjoittaa ihan oppimispäiväkirjaa, että tämä oli tämän tyyppinen kokemus ja tästä opin tätä ja tätä. Ja sitten kun sinne on hyvin tehnyt tämän pöytälaatikkokansion, niin kuin mä sanoin, että kerännyt sen kaiken järjestelmällisesti ja systemaattisesti sinne sähköiseen muotoon, niin sen jälkeen sitä materiaalia voi hyödyntää. Niistä voi rakentaa CV:n. Tämä auttaa tämä ohjelma tekemään tämmöisen asianmukaisen CV:n, minne sä paat ne palat, mitkä sä haluat ottaa sieltä laatikostasi. Ja siinä on mahdollisuus tehdä se suomeksi tai englanniksi. Sitten vielä CV:tä monipuolisempi on tämmöinen niin sanottu näyteportfolio, mikä on sellainen, että sä pääset sinne myös laittamaan liitteitä mukaan. Tavallaan niin kuin laajennettu CV, mihin saa laitettua liitteitä mukaan. Ja se toimii sähköisesti, että sä lähetät sen sähköisen näyteportfolion linkkinä sille ihmiselle, jonka sä haluat, että voi sen lukea. Ja se pääsee linkin kautta lukemaan sen sun näyteportfolion. Sä oot voinut liittää sinne vaikka jotain videoita itsestäsi, jos vaikka sä haet jotain opettajan tehtävää, sä voit siellä osoittaa, että tämmöinen mä olen opettajana. Tai
jos siellä on kielitaito ollut erityisen merkittävää, sä voit osoittaa, että tässä mä hoidan potilasta englannin kielellä tai tässä mä hoidan haavaa taitavasti. Et sinne voi monenlaista liitetiedostoa laittaa mukaan sinne näyteportfolioon. Sitten siellä on mahdollisuus pyytää palautetta. Voi lähettää semmoisen palautepyyntölinkin kenelle tahansa, jonka sä arvioit, että olisi hyvä ihminen arvioimaan sun osaamista. Ja ne palautteet tulee sinne sun portfolioon. Ja sä voit niitä hyödyntää niin kuin sä itse haluat. Että se kaikki tieto, mitä sinne portfolioon kerätään, on luottamuksellista. Kukaan ei pääse sinne käsiksi sun tietoihin ja sä itse päätät, mitä paloja sä sieltä jaat ulkopuolelle.